Nyt on legendaarinen mittari. Restless feeling coming up from inside. Nothing's easy. Ooh, mountains to climb. Take my chances. Got a long way to ride. Push it, push it, pushing it right to the top. Ready or not, let's go. American flyer, you aim high, race against time. I know your heart is on fire. Go in the distance, leaving the others behind. Got you covered. Just say the word. Facing danger around every turn. Moving faster, like an eagle I fly. Pushing, pushing, pushing it over the line. Made up my mind, let's go. American flyer. You aim high, race against time. I know your heart is on fire. Race through the sky, you fly. Ooh, they can't hold you down, yeah. Iku Speedomat 500. Tää on se mittari, millä ajettiin 80-luvulla skidinä. Kaikkien aikojen klassisin pyörämittari. Ei tää hienompaa oo. Sattui tuleen tällainen eteen, niin pakkohan se oli hommata. Tässä nyt on verrattuna vähän uudempaan mittariin, millä tulee nykyään ajeltua. Uusi mittari näyttää 21 ja tää nyt näyttää tää Iku 24. Veikkaan, että ero voi johtua siitä, että todennäköisesti tää mittari on tehty 26 tuuman eturenkaalle. Eli tää toimii tällaisella hyrrällä, mikä on tuolla rengasta vasten, eli se pyörii siinä ja vaijeria pitkin mekaanisesti välittää nopeuden tälle mittarille. Ei ole tosiaan tietoa, että minkä kokoisella etupyörästä on tehty. 24-26 todennäköisesti on ne vaihtoehdot. En yhtään muista, minkä kokoinen pyörä mulla oli silloin, kun mulla tää mittari oli. Mutta ei se ainakaan 28 ollut, niin jos nyt oletetaan, että olisi 26 pyörälle tehty, niin 26-28 kasvaa halkasia noin 8%, eli se tarkoittaa, että se menee samassa suhteessa renkaan piiriin, niin se kasvaa myös sitä luokkaa, eli tää nyt voisi hyvin näyttää 10% liikaa. Tää on se mittari, millä ajeltiin silloin ja kaikillahan tää piti olla. Mulla oli tää ja muutamalla kaverilla ja näillä mentiin. Pientä vipatusta tuossa nopeudessa.
En tiedä mistä johtuu, ottaako epätasaisesti toi rissa renkaaseen ja sitten siinä on semmonen ihan pieni pykälä, niin voi olla, että ihan suoralla vanteella ja renkaalla ja uutena tää mittari olisi voinut toimia niin, että toi olisi rivahtanut toi nopeusneula, mutta jos tää on 40 vuotta vanha mittari, niin ei voi kaikkea vaatia. Yksi juttu, mikä nyt pitää tehdä, niin muistaakseni skidinä mä en ikinä päässyt tonne 40 punaiselle alueelle vauhdissa. Silloin oli joku maksimissaan kolmivaihteinen, kappavaihteinen pyörä. Aerodynamiikka oli mitä oli. Muistaakseni en ikinä alamäessä saavuttanut tuota 40, niin nyt täytyy vetästä tuo 40 taulua ja päästä punaiselle kerrankin. Nyt ei ole alamäkeä, mutta yritetään ajaa 40 tästä. Sieltä se tuli. Monta kertaa tätä yritettiin ja koskaan se ei onnistunut. No, nyt on rikottu 40 rajakin. Tää on vähän samaa kategoriaa kuin dynamolamput, vanhat dynamolamput. Eli ottaa tosta tehoa etupyörältä pikkasen ja vastustaa menoa. Sinällähän tää on luotettava peli. Ei vaadi patteria. Niin kauan kun toi rissa osuu etupyörään, niin mittari pyörii. Nämä alkuperäiset kiinnikkeet on tehty vähän pienemmille tangoille etuhaarukoille, niin ei ollut mitään toivoa saada alkuperäisellä kiinnikkeellä kiinni tähän. Enkä viittinyt alkaa vääntää näitä. Pidetään ne muodossa. Niin tää on vähän tämmönen teippi, nippusiden viritys, millä nämä on kiinni, mutta meneehän se näinkin. Tämä mittari olisi hauska vetää johonkin vanhaan pyörään, mikä on ollut silloin junnuna kiinni. Mä luulen vaan, että niitä ei ole enää tallet, että täytyy käydä katsomassa vaijan vintiltä, että löytyisikö sieltä mitään, mutta mä luulen, että niitä ei enää ole. Vanhojen pyörien merkkejä en kyllä muista yhtään, mutta ulkonaista kyllä tunnistaa, jos näkis. Mutta eka käyräsarvinen oli, se oli joku Monarkki tai Crescentti, 7-vaihteinen kappavaihteet, semmonen valkovihreä. Valkoiset gripit oli ja oliko rungon etuosa valkoinen ja takaosa vihreä tai toistepäin. Se olisi hieno löytää vielä ja ostaa. Sillä tuli ajettua paljon aikana. Sitä ennen oli niitä kolmivaihteisia pyöriä. Kaikki taisi olla sinisiä. Näköjään pikkasen mittarin nopeus heilahtaa, kun tulee isompaa töyssyä. Mutta eipä toi GPS-mittari tarkkaa, että se näytti mulle tänään 88 kilsaa tunnissa. Ihan sitä vauhtia ei tullut mentyä. Koklataan vielä 50, kun tuli mäki tähän. Kaikki aikojen hienoa mittari ehdottomasti. Vähän mietitytti, että tekeekö tää rissa renkaan kylkeen jotain jälkeä, mutta ei siinä ainakaan mitään näy. Ei tainnut pahasti kulua.